Vibe on täällä kyllä just lit. Aluks nää linnut on aika sus. Mut kyllä sit rupee hypeä. Idea oli se, että sä teet oman näköistä sisältöä. Tää tanssihan lähti siitä, kun toi lanseerattiin, tuli toi Kotkotti. Olisikohan se ollut 22-3. Se oli se hetki, kun mä aloin danssaa. Rupesin shoottaa mun movesei. Ekaks mä vaan huvikseen shoottasin. Mut sit mä kelasin, että mä uppaan Kotkottiin. Ekaks tuli frendeiltä vähän likee. Sitten ne alkoi vaibaa. Sitten tuli feimiä. Siis mähän olin legit nobody ennen kuin mä shoottasin dance movesia. Mut sen jälkeen, siinä hetkessä, niin jengi alkoi oikeasti niinku fiilaa. Niinku streeteillä. Kun mä kävin hustlaa. Joo, kyllä mä voin Sale pistää legit movesia, jos jengi kiinnostaa. Et niinku, sehän meni silleen. Silloin se koko 2 viikkoa oli pelkkää hypeä. Se oli goals. Silloin sä olit sun liket. Sä olit sun liket. Ja se oli lit. Mä muistan, miten mutsi aina mamlas, että pitää elää hetkessä. Ja niinpä mä halusin löytää sen oman hetken. Ja siitä lähtien mä oon elänyt hetkessä, yhdessä hetkessä.